Joopa joo. 27. päivä elokuuta ja sunnuntaipäivä. Aamupäivän puolella kello tulee kohta 11 ja ollaan menossa Bangkokkiin. Kohteeseen on Bangkokissa jotakuinkin melko tarkkaa meiltä kotoa tasan 100 kilometriä. Mietin tuossa aamulla, että jos olisi mennyt tuolta tien 347 kautta, mutta se on aika huonokuntoinen tie. Siinä on niin paljon mennyt raskasta liikennettä ja paljon on semmosia betonitien pätkiä siinä, niin se on melko hyppyrinen tie. Niin päätin tulla täältä vähän pitemmän matkan kautta, Asia Highwayn kautta ja tuota pompataan tässä jo tästä sitten jossain vaiheessa niin tuota maksutielle, eli tuota niin semmoiselle korotetulle moottoritielle, missä pitää maksaa tietullit. Menee jouheasti. Säästää paljon aikaa, kun mennään sitä kautta. Kautta siellä on tuota kuitenkin siellä alla on monta mutkaa matkassa ja monta ruuhkaa matkassa. Vaikka sunnuntai nyt ei tälleen aamupäivällä kaikkein ruuhkasi olekaan. Se alkaa iltasella iltapäivällä se sunnuntai ruuhka sitten. Sitten kun tuota niin Bangkokkiin töihin palailijat rupeaa tulemaan Bangkokkiin. Silloin alkaa olla tuota niin aika ruuhkasta. En tiedä, jotenkin tuntuu, että tää sunnuntai lauantai ehkä tuota niin on vähiten ruuhkaisia päiviä Bangkokissa, kun tuota ei ole työmatkaliikennettä. Vaikka sekin siellä aika pitkälti hoituu tuota niin julkisilla kulkuneuvoilla helposti moneltakin. Skytrainillä ja muilla. Muilla kaikilla mahdollisilla. Mutta ei siinä, me ollaan sinne suuntaan menossa. Asia Highwaylla meillä ollaan ja matka on vielä ihan alussa. Minulla on siellä yksi tappoaminen ja tuota täytyy vähän selvitellä asioita. Ne on monesti nämä sunnuntaipäivät on parhaita noille tappoamiselle, kun se on monilla ihmisillä vapaa päivä, niin tuota joutaa pulisemaan. Tai eipähän siinä, palataan kohta asiaan. Joo, 30 kilometriä ollaan pyöreästi tultu. Tuossa on vasemmalla se paikka, mistä käytiin Longin kanssa silloin aikanaan aina hakemassa sitä vettä, silloin kun se vielä myi sitä tuota niin niitä vespaketteja. Taikka vespulloja paketissa. Siitä haettiin aina reilu 1000 kilon kuormia vettä Mitsulla. Se on vähän virittänä mopoa kyllä, kulkoo noin hyvin. Tai sitten se oli joku vähän isompi kone, mutta ihan tavallisen mopon näköinen oli. 100 piikin näköinen. Voihan se olla, että se on isompi, en kerennä kahtoon niin tarkkaan. Mutta aika säväkkäästi kyllä liikkuu. Meillä on 90 vauhtia. Vauhtia tässä on 90 rajoitus tässä kohdalla. Taitaa kyllä kohta vaihtua 120 tuossa sillan kohdalla. Joo, se vaihtuu. Vasemmalla kaistalla 80 ja keskimmäisellä, tai tällä kaistalla niin 100 ja oikealla kaistalla 100 minimi ja 120. Siellä on miniminoppeus tuolla oikeanpuoleisella kaistalla.
Saattaa, se on merkattu tuommoisella sinisellä, sinisellä merkillä, mikä tuossa äsken oli. Sinänsä helpossa paikassa on meidän kohe, mutta tuota niin tässä on kyllä moniaita risteyksiä, missä on mahdollisuus ajaa harhaa. Tehdään niitä harha-askeleita, missä tuota niin puhuttiin tuota siellä kommenttiosiossakin eilettäin. Tai oikeastaan toissapäivänä, kun työtetään kahteletto. Ei ole niin vaikea reitti tämä kuitenkaan, että navigaattoriin tarvitsisi turvautua. Ratchachevin alueelle ollaan menossa. Bangkokkiin. Se on sinänsä tuttu alue, on siellä pyörinä paljon. Pyörinä paljon sillä alueella. Meidän täytyy ruveta vähän ryhmittäytymään. Täälläkin alkaa olla vähän hyppyreitä, mutta ei ihan niin paljon kuin tuota, niin jos olisi menty tuolta toista kautta, eli 309 tien kautta tuonne 347. Tästä mennään vielä joku 15 kilometriä. Taisi olla kyltti tuossa, niin siirrytään sinne tullitielle. Don Juan Transit. Transit tullitielle. Mennään sen vanhan lentokentän, tai voihan sitä sanoa vanhaksi lentokentäksi. Ennen kuin tuli tämä Suvarnabhumin lentokenttä, niin Suomestakin lennot tuli tuohon Don Muangin vanhalle lentokentälle. Onhan siellä vieläkin liikennettä paljon. Paljon ja suunnittelevat vissiin sitäkin vielä laajennettavaksi. Niin kuin Suvarnabhumiakin. Lennot lissii koko ajan. Joopa joo. Tätä se on, kun lähestyttään tuota pikkuhiljaa Bangkokia, niin alkaa ruuhkaantumaan. Pari kilometriä, kun selvittäis tästä vielä, niin tuota. Päästä siihen tullitien alakuun. Siinä olisi jo kylttiä sinne. Päästään tullitielle. Tuossa vasemmalla näkyy Transitiin menevää jonoa, mikä männöö tuotani tuolla alempana, mutta myö poistutaan tänne tullitielle, niin ohitetaan tätä kautta ne jonot. Joo, ohitetaan just siinä Don Muangin lentokenttä ja toinen, mikä tuota niin aina pistää silmään, kun tänne Bangkokiin tulee, että mistä tietää, että kaupunki lähenee, niin ruppee tuo savusumu näkymään. Bangkokissa on aika iso ongelma tuo liikenteen päästöt ja savusumu ja huono ilmanlaatu. Me mennään tätä tietä reilu parikymmentä kilometriä. Siinä on tietulliasema.
ei ole ollut vielä täällä puolella, se tullut vasta jonkun matkan päästä, että keräävät rahoa. Tässä on 80 kilometri. Se onkin vasta tässä tuo Don Muangin lentokenttä. Oli vähän väärässä. Väärässä, että se oli jo tuolla äsken. Sehän näkyy tähän tielle. En tiedä näkyykö kamerassa, mutta siellä lentokoneita vilahtelloo. Kohta tullaan lennonjohtotorni ja tutka pyörii katolla. Siinä on Don Muangin lennonjohto. Sieltä taitaa Air Asia nousta justiinsa ilmaan. Toinen laskeutui justiinsa, kun tultiin tuohon kohdalle. Näitä ei oikein sillä lailla muista näitä paikkoja, kun kuitenkin kohtalaisen harvoin tullut täällä. Tällä suunnalla käytyä oikeastaan vaan silloin, kun on pakko. Ei täällä huvikseen käy kyllä. Aikanaan joskus tullut pyörittyä jo tuota Bangkokia. Bangkokia, niin tuota ei siellä oikeastaan ole enää sen kummempaa näkemistä, vaikka tietenkin vuosikausiahan siinä menisi pyöriä, että näkisi kaikki, mitä sieltä löytyy, mutta eipähän sitä ihan kaikkea tarvii nähäkään. Nyt tullaan meille tietulli. Tuolla on Easy-passi. Meillä ei semmoista enää tänä päivänä ole. Joskus on ollut, mutta se on taakse jäänyttä elämää, kun ei ole enää niin paljon ajoja tänne suuntaan, eikä näillä tulliteillä. เท่าไรครับ115จ้าขอบคุณครับสัตว์115ปาตี้มานี่สิมานี่นู่นตะราห์ยาไก่ไว้ซะนี่ฮู้มันก็อ่ะตัวแต่ปาลิโอ้ก็สินุ่นสิทธิ์โอลลี่ปิติคือซ่าสต์แต่ก็เลยเนี่ยเกิร์ตโอ้อันเกิร์ตโอ้อันถ้าไม่ฮู้มาคุยคุยล่ะแต่ปาลิโอ้ก็สิโอ้นมาฮัมมันเนอฮิสซุกเซ่ฮาร์เวมิTällä tarvii tuo kettää ohitella, mutta tuomen kyllä niin hiljaa, että pit luirauttaa ohi, ne ajaa aika älyttömiä nopeuksia täällä toiset. Nyt alkaa jo näkymään korkeita taloja. Aletaan tulla Bangkokin sykkeeseen.
Nämä on hankalaa, kun nämä hissuttelijat, kun ajeloo tässä keskellä, niin... Sitten pitäisi päästä ohi ja molemmilla suunnilla männöö autot lujaa, niin... Siellä männöö Skytraini. PTS. Meidän pitäisi ehtiä tuota niin Dindangin liittymä, niin sitten oltais ihan oikeassa suunnassa. Näyttää, että kyltissä, että Dindang suoraan. Ei Dindang, kun Dindang. Multa punainen. Siinähän on tässä Ratchasevin ympärillä, niin siinä on tää Dindang ja Hatumpania ja Tusittia ja Paijataita ja Huekvankin taitaa olla siinä. Ihan tuota niin lähellä. Changia mainostaa tuossa. Se on Chang Mineral, mutta kyllä on sillä lailla, että tuota ovelasti tuo mainos, että aika äkkiä luulisi, että on kaljamainos, kun tuommosia vihreitä lasipulloja. Alkoholin mainostaminenhan on täällä tuota niin Taimaassa kiellettyä. Ei saa mainostaa edes YouTube-kanavalla. Mainostetaan myökin vaan sitten tuota Chang Mineralia, kun kerran mainos oli tuossa tien varressa. Ei pitäisi olla enää kuin pari kilometriä niin tuohon risteykseen, mistä me käännytään vasemmalle. Siellä kuninkaan kuvakin toivottaa meitä tervetulleeksi. Pajoke Towerkin näkyy siellä jo. Ei oo enää Pemarin mainos siinä kuppeissa, näkyy olevan Jeep. Jotain muuta vissiin toisella puolella. Siitä laskeutuu meidän lento Bangkokkiin. Täällä onkin jo vähän erlailla. Erlailla liikennettä. Näissä sopii olla tarkkana, ettei mene harha teille. Mutta kyllä me vielä ollaan kartalla. Täällä on vähän erilailla porukkata ja autoja kuin meidän kylillä. Meidän pitäisi tällätä tuonne vasemmalle. Samliamin suuntaan. Pajoke Tower on siinä oikealla puolella. Ei ihan hirveästi kyllä jouva kuikuilemaan nyt. Täytyy katella nuo oikeat risteykset.
Ahaa, sitä meinaa olla. Mutta kyllä se tästä vielä iloks muuttuu. Tuosta kurvataan kortteli ympäri. Kunhan nyt vaan nuo autot tulloo tuolta, ei tajeta ihan heti päästä kuitenkaan. Sieltä jonkunnäköinen ryssäys tuli nähtävästi liikennevaloista. Intialainen, Indian food. Tällä seuvulla Pajoketoverin suunnilla paljon intialaista. Intialaista touhua kyllä. Siinähän se Pajoketoveri on. Ollaan kyllä ihan niin tuota niin ihan Bangkokin keskustassa, voidaan sanoa, jos tämmöisestä kaupungista nyt keskustaa voi ajatella. Ukko pasteerailu heti niin leveästi, että mutta jos karttaa katsotaan, niin ollaan aika lailla keskeisellä paikalla Bangkokissa. Siellä oli sähköasentajia. Mahtaa niillä olla tuota niin touhua, taikka sitten ne oli noita verkkoasentajia, nettiasentajia. Mahtaa niillä olla touhua tuossa, kun ehtivät selvittävät oikeita piuhaa. Siinä olisi massakea. Rahan vaihtoa, no ei sitä myö ei tarvita, kun on jo paikallista valuuttaa. Elikkä tosiaan ollaan tässä Ratchasevin alueella ja lähellä Pajoketoveria ja pienessä ruuhkassa näköjään. Ratchasevissa ehkä tunnetuimmat paikat niin on tuo Victorin monumentti ja Pajoketoveri, mikä on vanha pilvenpiirtejä. Yli 300 metriä korkea ja Pratunam Marketti on täällä, eli Pratunam Tori ja täältä paljon nämä vaatekauppiaat ostaa vaatteita myyntiin Pratunamista.
ei ehkä ole ihan niin tuota niin turisteille suosituimpia alueita tämä, vaikka niitäkin täällä paljon on, mutta ehkä nuo niinku tuota niin Sukumviti alueet ja Kaosani ja Chinataunia ja Taunia. Tähän niitä vielä on. Siamit ja sen semmoset niin on turisteille suositumpia alueita. Siinä on oikein Nissan Terra neliveto. Sillä ei taida Bangkokissa neliveosta olla oikein paljon mitään hyötyä. Ei pitäisi meidän kauaksi päästä etenemään, kun tuota niin käännytään. Mutta mahdotontahan se on männä, kun tämmönen ruuhka on. Ruuhka on eessä. On meillä ihan reilusti aikaa, ei siinä mitään. Tuo Pratunamhan tarkoittaa sulkuporttia. Sulkuporttia, Pratu on ovi ja Nam on vesi. Elikkä tuota niin semmoista, millä esimerkiksi kanavissa suletaan noita tuota vesiä ja semmoista porttia se tarkoittaa. Mitä siellä meidänkin kaastelukanavissa on. On semmosia porttia, isompia ja pienempiä. Toiset sulukoo koko kanavan semmosella isolla metallilevyllä ja toiset vaan sitten pienempiä putkia. Hyvin meillä männöö aika tässä ruuhkassa. Kahtelin tuossa ravintola tuossa vasemmalla puolella sen niminen kuin Kasamiia. Äänekoskella oli aikanaan sen niminen ravintola kuin Kasamiia. Näkyis jo se risteys tuossa, mistä meidän pitäisi kääntyä, mutta eipä tämä homma nyt oikein etene. Tässä on mennyt melkein puoli tuntia ruuhkassa seisoissa. Kansallisuuksien kirjo näkyy täällä Bangkokissa kyllä hyvin, kun kahteloo noita ihmisiä, niin on valakosta ja on mustaa ja vaikka minkä väristä ihmistä. Tämä on semmonen muurahaispesä kyllä, että tuota ei oo paremmasta väliä. Siitä myö päästään etenemään. Intrasquare on siinä tuota niin, kuka on elektroniikasta kiinnostunut, niin sieltä löytyy kyllä sitä. Oikeastaan molemmin puolin tietä tästä löytyy. Ja tämä on tietenkin ihan tukossa. Ajattelin, että jos tästä olisi löytänyt parkkipaikan, mutta saattaapa olla tekemätön paikka. Muutaman turistipussi on tänne lyöneet parkki. Tässä oli ennen aika hyvin parkkipaikkoja, mutta siitä on vuosikaudet, kun on täällä käynyt viimeksi. Olisiko 4-5 vuotta. Ajetaan sitten tuonne Paijöketouverin parkkihalliin. Täällä Security ohjeistaa, että menetkö siitä.
eiköhän me täältä saada parkkipaikka. Käydään vähän köpöstelemässä tuossa. Ratunamissa. Joopa joo. Täällä ollaan. Pajoketauveri 9. kerroksessa Mitsun kanssa. Ja aika matalat on kaiteet kyllä tässä. Kun kahteloon ei viiti mennä ees kovin lähelle. Ruppee huippuumaan. Tuolta myö tultiin tuota tietä myöten. Siinä oli ennen tuossa niin Black Canyon Cafe. Tuli käytyä monta kertaa siinä aina aamupalalla. Ja tuossa vähän tuonne suuntaan, niin siinä oli semmoinen mukava pikkuinen perhehotelli kuin Opera Hotel. Mutta sitä ei ole enää. Se on jostakin syystä lopetettu. Eilen kahtelin sitä tuolta internetistä, mutta internetin ihmeellisestä maailmasta, mutta ei sitä sieltä löytynyt. Täällä sitä olla suuren kaupungin sykkeessä. Korkeita taloja ja vanhaa ja uutta sekaasi. On vaikka minkä näköistä, mutta oispa hirveätä asuvat täällä. En tykkäis kyllä yhtään. Tuolla suunnassa se jossakin on se Opera Hotelli, pikkusen kujan varrella. Eipä tässä nyt ole viime aikoina hotellissa muutonkaan ollut tarvista olla. Niin. Mutta joo, myö pidetään tuossa pieni palaveri ja jatketaan tätä videota huomenna tuosta Pratunan marketilta ja käydään vähän kahtelemassa maisemia siellä. Mutta tälle päivää tässä näin, niin tälle päivää se on moro.